Mellu piti tulla meitä hakee. Mutta Mellu, en tiedä miksi, me ei harrasta jotain vitun offroadia autolla ja nyt se jumi mutaan. Joka tarkoittaa mahdollisesti sitä, että mä käden pääsin tätä tuomuunista nyt välttämättä ihan hetkeä pois. Eli saattaa olla, että mä nukun sitten aarun vieressä tän yön. Ja seikkailumme jatkuvat. Heimomme kasvaa kohta yhdellä hengellä. Olemme saapuneet pitkän avaran matkan jälkeen lentokentälle. Tänne pitäisi saapua kohta jonkun näköinen, mä en edes tiedä mitä tyyppi näyttää. 18-vuotias suomalainen nuori poika, IT-nero. Mutta ennen kuin me käydään hakemaan se, niin me lähdetään tähän hakemaan kahvia ja herkkuja. Nimittäin me ei olla syty aamupalaa. Mä uskon, että se tietää kyllä miltä me näytetään. Niin eiköhän se, no. Kyllä se 18-vuotiaan valkojossa tunnistaa täältä kyllä saman tien. Katsotaan mitä täältä löytyy. Me löydettiin poika. Pojan nimi on Aaro. On se? Oli Aaro. No niin, meni oikein. Muistin oikein. Ja nyt me lähdetään metskaa aamupalaa. Tuossa olisi Burger King edessä, mutta se näyttäisi olevan niinku puoliksi kiinni. Ehkä jotain vähän fiksumpaa kuin Burger King. Mäkkäri? Kiitos. Poika tänään. Tässä on mun uusi kaveri, Aaro. Aaro mä ostin suoraan Suomesta lähetettynä tänne. Ja katso mitä Aaro toi. Aaro toi tuliaisi meille. Tää on kovaa kamaa tässä vaiheessa. Mä en vaan ottaa. Ja tässä oli toinen juttu, minkä Aaro mulle toi. Mä en tiedä mikä tää on, me avataan tää nyt. Oot sä ite tehnyt tän? Oot sä ostanut tän jostain? No ostanut. Aika makee. Onks se väärinpäin? On. No elefantteja. Tiedätkö mitä? Mä luulen, että Melissa rakastaa tätä sen toimitilalle. Meillä taisi just tullakin. Nyt mun tarvittuu varmaan seuraavaksi hankki elefantti tuonne mun farmille, mutta... Oh, hieno, kiitos. Me arvostetaan tosi paljon. Mellu tulee tykkäämään tosi paljon. Tämä sopii varmasti sinne todella hienosti. Tai ehkä meidän makkariin jopa saattaa mennä. Meidän makkarissa on vähän tämän tyylistä tavaraa. Kiitokset tosi paljon. Ei mitään. No, ensi vaikutelmat, mitä tykän olla? No, ihan hyvä. En mä tiedä. Aaro tulee tekee aika paljon IT-hommia, markkinointihommia ja nettisivujen pyörittämistä. Mä odotan Aarolta todella paljon, koska nuorta verta, uutta ajattelustrategiaa. Just puhutaan, että mä oon 30, mä olen vähän hidastunut ja tää ei yhtään nopeuta sitä ajatusta muutenkaan. Niin se on hyvä, että me saadaan nuorta sporttista verta. Aaro on vielä kuolematon tossa vaiheessa. 8-vuotias, että sä vittu, se on vaan rynkylä rinta, niin sehän on se, mitä tapahtuu tietysti. Mut mulla alkaa vähän kolottaa, alkaa vähän lihakset repeilee ja vähän sattuu. Niin. Saadaan nuorta verta tänne, vähän uutta ajattelustrategiaa. Sopii hyvin ja koitetaan opettaa Aarolle mahdollisimman paljon erilaisia asioita. Tosiaan jonkin verran juteltiinkin, että Aaro haluaa mahdollisesti käydä vähän ajahuaskaa kokeilemassa ja tämän kaltaista juttua, niin ja jonkin verran reissuja tullaan tekemään tässä toki myös, mutta kommuni me on nyt kasvanut, ei kuvattu tuossa vähän, oli lieviä ongelmia tuossa ja hermot vähän kirjalla, niin ei kuvattu sen aikana, kun tultiin tänne kommunikämpille, mutta tästä taas alkaa ja kasvaa hommat, innolla odotetaan, mitä tulevaisuus on tullessa. Hei, mun me liikkuu kohti kauppaa. Mellu piti tulla meitä hakee. Mutta Mellu, en tiedä miksi, me ei harrasta jotain vitun offroadia autolla ja nyt se jumi mutaan. Joka tarkoittaa mahdollisesti sitä, että mä käden pääsin tätä tuomuunista nyt välttämättä ihan hetkeä pois. Eli saattaa olla, että mä nukun sitten aarun vieressä tän yön. Mutta ei mä nukun sohvalla, jos mä jätän nukkumaan. Mutta tämmöstä se on. Nyt on kyllä tosi komeen näköiset banaanit. Kattokaa tätä.
Nyt on oikein hienosti huolettu tuo niin näytö, kun ne on vetänyt tämän siistiksi tästä, että se näyttäisi hienolla. Ai ai ai. Ei saa ottaa. Älä ota. Se on kiellettyä vahvasti. Ja seikkailut jatkuvat. Se on vähän lihkoa. Äppöli sen. Sois. Muita pitäydy. Elmo lois kaljan. Kalja tekee poikkaan. Se on uunissa kova. Hedelmiä, suvitoivo ja vettä. Tässä oli vettä. Napataan toiset isot kadessa nyt. Aaro. Tehtävä ensimmäinen. Ota 5 litran vesikannu. Ehkä jopa 2 pitää ottaa niitä. Anna mulle tuohon veisiä. Yeah. Kananmunia otettiin. Täällä, tuossa toi, mennäänkö tuohon hedelmäkauppaan sitten vielä? Fuck this place. Siinä on niinku retro. Sling. Rattusista. Jonnet ei muista tätä. Tultiin hedelmäkaupalle. Mä astin myös joulukeksejä. Kun helmikuudella oli alennuksessa, oli pakko ottaa. Elikkä me ostettiin aikamoinen kasa hedelmiä, marjoja, mansikoita. 30 euroa makso. Suomessa se on vähän eri hinta. Ja nämä puhuivat englantia, joka on aika harvinaista täällä. Todella harvinaista. Ilta on saapunut taloon ja tänään meillä on. Itse asiassa tässä kävi sillä, että mä ehkä joudun jäädä asumaan tänne kommunin täksyöksi, koska mellu jäi meidän pihalle jumiin mutaan autolla. Ja siellä tarvitsisi työvoimaa, se ei nyt saanut ketään siihen. Niin mä sanon ajalla stressaa, mä jään tänne chillaille. Täällä on hyvä tante. Kato Suvi, mitä me tehdään. Meillä on tänään salada de frutas, eli hedelmäsalaatti. Meillä on täällä ananasta, vesimelonia, papaijaa, viinirypäleitä, banaania, pitäjää, mansikoita. Tuota meillä on. Tai marakuja, miksei? Onko se ei sovi sinne? Kulta pieni, sä tulet ymmärtää. Se on nesteinen, meillä on tarpeeksi nestettä tulossa. Mutta mä sanon tän. Tää on varmaan sun elämässä paras ananas. Mä pilkon tonne ja kohta saatte maistaa. Sanokaa mun sanoneni, niin toi on herkullinen. Tällainen luonnollinen herkku. Oli muuten pikkusen halpoja, hedelmät, luonnon vitamiineja, pitävät meidät terveenä, antavat meidän makean hymyyn luonnon sokerista. Mikä sen parempaa? Okei, mä otin tänään myös sitä salmiakkia. Oli kyllä tosi hyviä. Ai, kun näyttää kyllä aika nimskulle, eikö aika hyvä? Meillä olisi tällaista tarjolla, mutta Suvi päättää syödä tällaista. Tällaista olisi tarjolla, mutta Suvi päättää syödä tällaista. Suvilla on niin kova nälkä, että se haluaa syödä se. Meidän uusi poika tuo myököttämässä jotain. Kyllä se vielä tulee messi. Aika huoliko. Tätä mä oon ottanut. Hedelmäsalaatti on mennyt kovasti myyntiin tänään. Meillä kaikki mennyt jo. Maistuko? Helmo. Suvikin tykkää. Mahtavaa. Täällä. Ja sä tykkäät sit kans. Okei. Sitten. Ilta Satu. Meillä on tänään tämmönen vastoinkäymistä päivä. Meillä on aika monta omaakin vastoinkäymistä Melissan kanssa tuossa. Elikkä aika lailla heti kävi vaan vastoinkäymisiin iltaan asti, kaiken näköistä.
Eli tänään mä en kerro iltasatua, vaan mä haluaisin kertoa joku opetuksen, mutta mulla ei ole, koska mä oon vielä siinä opetuksen vaiheessa. Mutta mä uskon, että kun mä seison tässä paskatunkiossa nyt, niin tästä se ei voi paskemmaksi enää mennä. Ja nyt mä oon edes paskassa. Mutta kun mä otan seuraavan askeleen, joka tapahtuu aina, kun sä herät aamulla. Sä et enää ole paskatunkiossa. Eli vaikka kuinka paskapäivä tänään on, huomenna tulee varmasti olla paljon parempi. Siihen mä luotan. Ei mitään. Hyvää yötä kaikille.